Unohda kaikki, mitä luulit tietäväsi Pablo Escobarista. Käsilläsi on ainutlaatuinen sukellus kartellin todelliseen sydämeen, sen vähemmän tunnettuihin, mutta yhtä mahtaviin neroihin, jotka eivät ainoastaan myyneet kokaiinia, vaan kirjoittivat rikollisuuden säännöt uusiksi. Valmistaudu paljastamaan, kuinka Medellinin kartelli todella rakentui, ja keitä sen todelliset johtajat olivat, ja miten he loivat useiden miljardien dollarien imperiumin, jonka perintö kummittelee yhä nykypäivänä. Medellinin kartelli ei ollut pelkkä rikollisryhmä, vaan kolossaalinen rikollinen imperiumi, joka oli pitkään synonyymi kokaiinikaupalle ja muutti pimeän talouden säännöt pysyvästi. Sen perustivat Pablo Escobar, Carlos Lehder, José Rodríguez Gacha ja Ochoan veljekset. Pablo Escobarista on kerrottu paljon, mutta tässä tarinassa keskitymme Medellinin salakuljettajien muihin johtajiin, jotka onnistuivat keräämään satumaisia omaisuuksia. Kaikista Medellinin avainhenkilöistä Carlos Lehder on ainoa, joka on jättänyt tuosta elämänvaiheestaan kirjallisia muistelmia, ja hänen toimintaansa on käsitelty kattavammin. Hänestä on paljon kertonut myös George Jung, tunnettu Johnny Deppin tähdittämästä elokuvasta Blow, kirjastaan lukuisin haastatteluin. Myös lehdistö on huomioinut Lehderin laajalti. Carlos Enrique Lehder Rivas syntyi syyskuun 7. päivänä vuonna 1949 Armeniassa, Kolumbian Quindion departementin pääkaupungissa. Hänen isänsä oli saksalainen insinööri, joka saapui Kolumbiaan vuonna 1927 rakentamaan Pereiran ja Manizalesin välistä rautatietä. Äiti, entinen kauneuskuningatar Helena Rivas ja koruliikkeen omistajan tytär, tapasi hänet samassa kaupungissa. Avioliiton jälkeen heille syntyi 4 lasta. Vanhin Lehder, uudelleen ristitty Guillermo, asui pysyvästi Kolumbiassa vieraillen, vain satunnaisesti sukulaistensa luona kotimaassaan. Isän saksalaisen alkuperän vuoksi Carlosta kutsuttiin lapsuudesta lähtien El Alemaniksi, saksalaiseksi. Perhe eli mukavasti ja omisti pienen jalojen öljyjen ja luksusviinien tuotanto- ja tuontiliikkeen sekä pienen pension alemana hotellin. Viimeksi mainittu oli jatkuvasti viranomaisten valvonnassa saksalaisten kansalaisten suuren virran vuoksi, vaikka tarkkailu ei edennyt pidemmälle, vaikka hotelli olikin suosittu paikallisten virkamiesten keskuudessa. Huhuttiin, että Carloksen isä oli vakaumuksellinen hitleriläinen ja että heidän talossaan portaikon alla oli Führerin alttari. Carlos itse muisteli ollensa lapsuudesta asti perheen musta lammas. Vanhemmat yrittivät antaa lapsilleen parhaan mahdollisen koulutuksen, mutta nuorin poika kapinoi itsepintaisesti, ja hänen koulutuksensa päättyi käytännössä 6. luokan jälkeen. Vuonna 1959 Helena Rivas haki avioeroa syyttäen miestään huonosta kohtelusta. Mies vastasi samankaltaisella kanteella vedoten vaimonsa uskottomuuteen. Vuonna 1961 korkein oikeus hyväksyi vaatimukset ja jakoi omaisuuden sekä lapset. Vanhimmat jäivät isän luo Kolumbiaan, kun taas Carlos ja hänen nuorempi veljensä muuttivat äitinsä kanssa Yhdysvaltoihin. Siellä vartuttuaan Carlos viihtyi Jackson Heightsin alueella Queensissa, missä asui paljon kolumbialaisia. Muutamaa vuotta myöhemmin työskennellessään tiskijukkana paikallisessa baarissa hän tapasi Calista kotoisin olevia autonkuljettajia, jotka työskentelivät autovuokraamossa. He saapuivat aina uusilla, hienoilla autoilla, ja eräänä päivänä Lehder kuuli heidän myyvän upouden auton vain $300. Kysymykseen, miksi niin vähän, he vastasivat, että hän voisi käyttää sitä 1 tai 2 kuukauden, ja sitten hänen piti myydä se. Lehder ymmärsi heti, että auto oli varastettu autovuokraamosta, jossa kuljettajat työskentelivät. Kuten hän itse sanoi, se hetki, jolloin päätin hyväksyä tämän houkuttelevan tarjouksen, oli käännekohta elämässäni. Loppujen lopuksi tämä päätös määräsi kohtaloni tässä maailmassa. Tämä oli minun debyyttini rikollisuuteen. Hän oli silloin 18 vuotta vanha. Tuon ensimmäisen auton hän myi lopulta osina ja sai siitä hieman enemmän kuin ostohinnan. Mutta nyt Lehder innostui varastamaan ja myymään autoja itse. Hän kehitti seuraavan menetelmän. Vermontin osavaltiossa Kanadan rajalla tarvittiin rekisterikilpien ja auton rekisteröinnin saamiseksi vain jälleenmyyjän lasku ja todiste asumisesta osavaltiossa. Lehder matkusti Vermontiin, jossa hän majoittui kristillisen hyväntekeväisyysjärjestön hostelliin ja sai asumistodistuksen.
Sitten Bronxissa hän löysi kopioita alkuperäisestä jälleenmyyjän laskusta ja rekisteröi onnistuneesti ensimmäisen varastetun autonsa, myyden sen $1,800 meksikolaisessa kaupunginosassa. Ostaja ehdotti Lehderille halua ostaa lisää hyviä autoja, ja liiketoiminta lähti käyntiin. Tässä auttoi hänen tuttavuutensa parkkipaikoilla työskentelevien kolumbialaisten kanssa, jotka hän värväsi rikostovereikseen. Rikastuneet amerikkalaiset jättivät uudet luksusautonsa parkkipaikalle, he tekivät avaimista kopiot ja yöllä autot varastettiin. Carlos itse kutsui tätä autovarkauden täydeksi kurssiksi. Parkkipaikkatyöntekijöiden palvelut maksoivat $300 per auto. Pian hän laajensi liiketoimintaa ja kuljetti laillistettuja autoja Vermontista suoraan Medellinin. Autovarkaan Carlos Lehderin ja huumekaupan historiallinen kohtaaminen tapahtui hänen kotikaupungissaan Armeniassa, jossa paikallinen huumekauppias Don Arturo ehdotti hänelle matkaa kuorma-autolla Boliviaan ostamaan erän kokaiinipastaa nimeltä Bazooka. Matka oli pitkä ja vaikea. Lisäksi hän ja hänen ystävänsä viipyivät Boliviassa 1,5 kuukauden ajan, koska jakelija päätti lähettää ei pastaa, vaan jo valmista kokaiinihydrokloridia. Tämä oli heidän suurin lähetys siihen mennessä, peräti 42 kiloa. Osallistumisestaan kauppaan Lehderin piti saada 1 kilo kokaiinia, joka varastettiin häneltä ongelmitta Galvestonin satamasta Teksasissa. Hän muistaa ajatelleensa silloin: mieluummin varastan autoja kuin kuljetan kokaiinia, siinä ainakin on joku, jolta kysyä varkaudesta tilille. Hän kuitenkin teki vielä yhden matkan Boliviaan lastin perässä, minkä jälkeen hänelle ehdotettiin Yhdysvaltain asukkaana osallistumista marihuonakauppaan. Tämä edellytti, että Carlos vuokraisi kuorma-auton Yhdysvaltojen alueella ja saapuessaan nimettyyn paikkaan lastaisi lentokoneen moottorin 3 tonnilla puristettua marihuonaa, joka kuljetettiin rajan yli. Mutta paikalla häntä odottivat jo DEAn agentit. Niinpä Carlos päätyi Dayton piirikunnan vankilaan, missä häntä syytettiin salaliitosta marihuonan maahantuonnista, ja sen jälkeen hänet siirrettiin Danburyn liittovaltion korkean turvallisuuden vankilaan Connecticutiin. Tässä osavaltiossa häntä vastaan oli myös liittovaltion syytteet salaliitosta ja osallistumisesta autovarkauksiin. Nuoren ikänsä, hän oli silloin 19 vuotta vanha, vuoksi hän olisi tuomion tultua saanut vain 2 vuotta. Carlos tunnusti syyllisyytensä ja suoritti 18 kuukautta ennen kuin hänet karkotettiin kotimaahansa. Vankilassa Lehder ei menettänyt aikaansa. Hän alkoi urheilla, luki paljon, suoritti lopulta lukion ja ilmoittautui intensiivisille englannin kursseille, joissa hänen pomonaan toimi hänen sellitoverinsa George Jung. Kuten Carlos itse muistelee, Jung oli vakuuttunut siitä, että hänen ammattinsa oli myydä yrttiä ja ehdotti Lehderille tämän harjoittamista, mutta Carlos kieltäytyi ja ilmoitti, että tuon kirotun moottoritarinan jälkeen hän ei enää koskaan liittäisi itseään yrttiin. Lehder puhui kokaiinista Jungille hieman myöhemmin, kun hänen mielessään loksahti palapelipaikoilleen. Ne lastit, joita hän kuljetti Boliviasta, olivat silloin 70-luvun alussa uutuus, epäsuosittu tuote. Jung kuitenkin kertoi tarinoita siitä, kuinka vaikeaa kokaiinia oli saada Yhdysvalloissa. Ihmiset tuntuivat haluavan kokeilla sitä, mutta kokaiinia oli vähän, ja se mitä oli erittäin huonolaatuista. Jonkin ajan kuluttua Danburyin alkoi saapua kolumbialaisia muulien ryhmiä, jotka oli pidätetty rajalla kuljettamasta pieniä määriä kokaiinia millä tahansa mahdollisella tavalla, kaksoispohjaisissa matkalaukuissa, lastenleluissa, kenkien koroissa ja niin edelleen. Heidän joukossaan oli jopa vammaisia, jotka yrittivät päästä tullista läpi proteesien tai sokain keppien sisällä olevilla paketeilla. Kaikki muulit kertoivat yhdestä suusta, että uusia huumekauppiaiden jengejä oli ilmestynyt, jotka veivät kokaiinia. He lähettivät 1 kilon, enintään 2, jokaisen mukana, mutta työtä riitti kaikille. Ja silloin Carlos sanoi Jungille: George, 7 kuukauden kuluttua palaan Kolumbiaan, ja meistä tulee rikkaita. Vankilassa Lehder luki monia kirjoja, mutta yksi niistä jäi erityisesti hänen mieleensä. Se oli vanha kirja oopiumisodista, jotka käytiin vuosien 1839 ja 1824 välillä Hongkongissa. Siinä kerrottiin brittiläisten salakuljettajien seikkailuista, jotka kuljettivat oopiumia Intiasta käyttäen Hongkongin merirosvoisaarta, josta kiinalaiset kapteenit 10 nopeilla zongeilla veivät oopiumin mantereelle. Näin Carlos kuvaili tätä valaistumista.
Sovelsin tätä tarinaa omiin suunnitelmiini. Halusin toimittaa kokaiinia Yhdysvaltain rannikolle, ja tämän kirjan ansiosta sain idean luoda piilotetun tukikohdan lähelle Amerikan rantoja. Halusin perustaa oman Hongkongin saaren, mutta en oopiumille, vaan eteläamerikkalaiselle kokaiinille. Vankilasta vapauduttuaan 21-vuotias Lehder ryhtyi Jungin kanssa toteuttamaan suunnitelmiaan. Yksityiskohtaisemmin heidän seikkailuistaan ja kuljetusliiketoiminnan synnystä voi lukea videosta Jungista. Lehderillä on muuten oma näkemyksensä siitä, mitä hänen ja Jungin välillä tapahtui. Hän väittää, että George vastuuttomalla käytöksellään vähitellen väsytti kaikki ja haittasi niin paljon liiketoimintaa, että hänen pääjakelijansa Richard Barrell, jonka yhteystietoja Jung ei halunnut jakaa Carloksen kanssa, ilmaisi halunsa ottaa yhteyttä kolumbialaisiin. Pian alkoivat ensimmäiset suuret rahat virrata, ja Lehder aloitti rahanpesutoimet perustamalla autokauppayhtiön Ledger Auto Medellinin arvostetulle El Poblado-alueelle lähellä San Diegon ostoskeskusta. Tässä toimistossa hän tutustui epäsuorasti Pablo Escobariin. Hänen serkkunsa Gustavo Gaviria osti Lehderin liikkeen kautta pari ylellistä Porschea. Huhut kahdesta huijarista, jotka pystyivät tuomaan tavaroita Yhdysvaltoihin, alkoivat levitä Kolumbiassa, missä monet olivat ymmärtäneet kokaiinin potentiaalin. Laboratorioita ilmestyi, talonpojat alkoivat viljellä kokapensaita ja opetella bazookan valmistuksen perusteita. Näin Lehder tutustui El Mexicanoon, Jose Rodriguez Gachan, Pueblo Viejon useiden plantaasien ja laboratorioiden yritteliääseen omistajaan. Noin samaan aikaan, vuonna 1977, yksi Lehderin lentäjistä kertoi hänelle Bahaman Norman's Cay-saaresta. Siellä oli myynnissä useita taloja, ja saari oli täydellinen merirosvo Hongkongin rooliin. Se sijaitsi vain 40 kilometrin päässä Nassausta ja 140 kilometrin päässä Miamista. Siinä oli leveä asfalttikiitotie eikä viranomaisia, koska saari oli rekisteröity yksityiseksi. Lehder osti paikallisen hotellin, eivätkä Norman's Cayn ystävälliset vanhat hotellin omistajat vielä tienneet, mihin se johtaisi. Carlos loi nopeasti ystävälliset suhteet paikalliseen maatalousministeriin tämän vierailun aikana saarelle, lahjoittamalla huomattavan summan rahaa hänen vaalikampanjaansa ja alkoi vallata aluetta. Saarelle virtasi yhä enemmän lentokoneita ja yhä useammat kolumbialaiset olivat mukana talojen rakentamisessa ja ylläpidossa. Vuoden kuluessa Lehder miehitti 70% Norman's Cayn maista ja sulki hotellin turistivirran pysäyttämiseksi. Jahtiklubin ja sukelluskeskuksen omistajia kehotettiin lähes kohteliaasti olemaan enää palaamatta. Mutta saarella, kuten myöhemmin kävi ilmi, ei asunut vain kunnioitettavia kansalaisia. Siellä oli myös Edward, joka salakuljetti yrttiä. Edward ymmärsi heti, kuka oli valloittanut saaren, ja lähestyi Lehderiä. Carlos tarvitsi kipeästi kokeneita lentäjiä, ja Edward pienen vastarinnan jälkeen alkoi kuljettaa kokaiinia joukkueensa kanssa. Pian sen jälkeen Bahaman pääministerin oikea käsi vieraili Lehderin luona. Vierailun aikana hän vakuuttui siitä, että kyseessä oli vakavasti otettava liikemies, koska hän sai heti lahjaksi upouden BMW:n. Carloksen mukaan he sopivat $150,000 kuukausittaisesta vuokrasta saaresta ja turvallisuustakuusta. Saarelle asennettiin modernit majakat ja tutkat, laskeutumisrata kunnostettiin, nykyaikaisimmat lentokonehangariot asennettiin ja alue ympäröitiin sähköistettyllä aidalla ja vartiotorneilla. On myös legenda, jonka mukaan kaikki paikalliset asukkaat tapettiin, mutta tämä on todennäköisesti keksintöä. Vain yksi itsepäisimmistä löydettiin kuolleena jahdista, muut olivat melko tyytyväisiä suuriin rahasummiin pakkosiirroista. Ja yleensä, kuten sukelluskeskuksen omistaja myöhemmin kertoi, saapuessaan kauden avajaisiin ja nähtyään tornin kanunoineen, hän ei halunnut ollenkaan kiistellä saaren uuden omistajan kanssa. Myöhemmin Carlos toi Saksasta raivokkaita Dobermaneja ja saksanpaimen koiria, joista tuli Norman's Cayn tunnusmerkki. Koirat, yhdessä raskaasti aseistettujen vartijoiden kanssa, partioivat saaren ympäri yötä päivää. Vartiostos oli kouluttanut Lehderin hyvä ystävä Yair Klein, israelilainen eläkkeellä oleva armeijan upseeri. Klein kouluttaisi tulevaisuudessa Medellinin kartellin militanteja taistelemaan vasemmistoradikaaleja ja poliitikkoja vastaan. Saarelta ei puuttunut taloa tytöille, aivan kuten myöhemmin ilmestyisi Escobarin tilallekin. Saaren juhlien mittakaava oli yksinkertaisesti hämmästyttävä.
Kaikki todistajat ovat yhtä mieltä siitä, että kyseessä oli todellinen Sodoma ja Gomorra. Bahaman saarella, jossa asui samanaikaisesti lukuisia kokeneita, raskaasti aseistettuja salakuljettajia ja jossa oli tonneittain erittäin puhdasta kokaiinia. Normans Cay saarella Lehder perusti International Dutch Resource Limited, yhtiön, joka toimi kulissina hänen todelliselle liiketoiminnalleen. Hangaripaikan vuokraukselle ja polttoaineen myynnille liikekumppaneille, jotka kuljettivat kokaiinia ja marihuonaa Yhdysvaltoihin. $10,000 hintaan hän vuokrasi pieniä moderneja lentokoneita huumeiden kuljetukseen ja palkkasi lentäjiä. Saarta hoiti noin 150 hengen joukko, niin kolumbialaisia kuin paikallisiakin. Oli vuosi 1977. Samana vuonna Griselda Blanco, joka oli alkuvaiheessa tukenut Pablo Escobaria, aloitti sodan johtajuudesta kokainimarkkinoilla Miamissa, ja Pablo itse, Rodriguez Gacha ja Ochoan klaani olivat jo järjestäneet sen liiton, jota myöhemmin kutsuttiin Medellinin kartelliksi ja johon Carlos Lehder kuljettajana pian luontevasti liittyi. Kukaan Pablon miehistä, kuten heitä silloin Medellinissä kutsuttiin, ei puhunut englantia, tuntenut markkinoiden suhdanteita, ja heidän suhteensa pohjoisiin naapureihin eivät olleet erityisen hyvät. Esimerkiksi yhden Ochoan lyhyt vierailu Miamiin melkein päättyi hänen pidätykseensä. Mutta tavaraa oli jo niin paljon, että mikään muulien armeija ei olisi selvinnyt siitä, ja silloin apuun tuli Lehderin ja Jungin kuljetusyhtiö. Tässä vaiheessa poikkeamme Carlos Lehderin tarinasta ja kerromme, kuinka Rodriguez Gacha ja Ochoan klaani tulivat Medellinin kartellin täysivaltaisiksi jäseniksi. Vuonna 1976 kolme suurinta salakuljettajaa solmivat ystävällisen liiton Medellinissä. Silloin heidän organisaatiotaan ei vielä kutsuttu kartelliksi, mutta jokainen heistä oli tavalla tai toisella herättänyt Yhdysvaltain viranomaisten huomion. Pablo Escobarista voi katsoa erillisen videon, kun taas muista kerromme nyt. Aloitetaan ehkä jo mainitusta Rodriguez Gachasta, lempinimeltään El Mexicano. Kuten Pablo Escobar, Gacha nousi pohjalta. Hän syntyi köyhään talonpoikaisperheeseen Rocosin kylässä Pachon kunnassa. Köyhyyden vuoksi hänen oli jätettävä koulu 12 vuoden iässä ja mentävä töihin puhdistamaan laitumia. Lapsuudesta lähtien hänellä oli yritteliäs luonne, eikä hän koskaan antanut periksi, ja hän osoitti myös lukuisia rikollisia kykyjä. Utelias seikka, hänellä ei koskaan ollut asiakirjoja, ei passia, ei sotilaskirjaa, ei ajokorttia. Hän ei virallisesti ollut olemassa. Hieman vanhempana Gacha matkusti Bogotaan etsimään parempaa elämää, ja siellä tapasi Gilberto Molinan, smaragdikaivosten magnaatin, joka 10 vuotta kestäneessä taistelussa poisti kaikki kilpailijat ja tuli smaragdikaivosten todelliseksi isännäksi. Silloin nuoren Gachan kyvyt osoittautuivat hyödyllisiksi. Ensin hänestä tuli smaragdikuninkaan palkkamurhaaja, ja sitten hän johti omaa armeijaansa. Mutta El Mexicano ei halunnut olla kenenkään alaisuudessa, ja 1970-luvun alussa hän kiinnitti huomionsa lupaavaan marihuonan salakuljetukseen. Hän kuitenkin ymmärsi nopeasti, että yrtti oli erittäin hankala kuljetettava hyödyke, eikä tuottanut haluttua voittoa olemassa olevan kilpailun vuoksi, toisin kuin suosiotaan kasvattava kokaiini. Gacha oli myös yksi ensimmäisistä, jotka ymmärsivät yksinkertaisen tosiasian. Kokaiinipastan ostaminen perustaja Boliviasta oli tarpeeton välivaihe, ja hän toi kokakasveja omaan, Jumalan ja valtion unohtamaan Pachon kuntaan. Hedelmällisessä ilmastossa kasvit tuottivat satoa 3 tai 4 kertaa vuodessa, ja Pacho alkoi kerätä maattomia talonpoikia kaikkialta alueelta. Gacha ilmestyi ensimmäisen kerran lainvalvonnan tutkiin vuonna 1976. Noin samoihin aikoihin hän tutustui Pablo Escobariin, joka oli keräämässä vauhtia. Heidän välilleen syntyi nopeasti ystävälliset suhteet, jotka perustuivat toistensa auktoriteetin keskinäiseen kunnioitukseen. Lisäksi Gacha, toisin kuin Pablo, ei koskaan halunnut tulla poliitikoksi. Kaikki mitä hän halusi oli ansaita paljon rahaa. Kuten DEA-agentti Baruch Vega sanoi, El Mexicano oli aina merkittävämpi kohde kuin Pablo, koska hänen käsissään oli suurin osa plantaaseista sekä kartellin suurin aseistettu joukko. 1970-luvun lopulla noin 4000 hehtaaria tiheissä viidakoissa oli istutettu kokapensaineen.
1980-luvun lopulla tämä luku olisi ylittänyt 150 000 hehtaarin. Lempinimi El Mexicano annettiin hänelle samoihin aikoihin. Kaikista tulevan Medellinin kartellin jäsenistä Gacha kohteli meksikolaisia parhaiten. Hänellä oli laaja kokoelma meksikolaisia hattuja, ja hän nimesi tiluksensa suosikkimaansa hengessä. Yökerho Chihuahua, baari Metenampa, Ranch Hermosillo ja niin edelleen. Kuten Escobar, Gacha harrasti aktiivisesti hyvän tekeväisyyttä kotikaupungissaan. Rakensi taloja, auttoi rahalla, järjesti konsertteja. Mutta hän rakasti eniten jalkapalloa. Erityisesti hän oli yksi Bogotan Millonarios-seuran pääosakkaista, ja monet huomasivat, että hänen alueellaan oli aina parhaiten hoidetut ja kauneimmat jalkapallokentät. Yleensä tuolloin Kolumbian jalkapallo oli kokonaan huumekauppiaiden sponsoroimaa. Tämä oli edullista monista syistä. Ensinnäkin he pitivät siitä, toiseksi sijoittamalla rahaa köyhien balettiin. Huumekauppiat saivat mainepisteitä tavallisten ihmisten keskuudessa. Ja kolmanneksi, ja mikä tärkeintä, urheilujärjestöjen kautta oli erittäin helppoa pestä rahaa. Rodriguez Gachan taloudellista imperiumia hallitsi Rodriguez Gui, niminen yhtiö, jonka johtokuntaan kuuluivat El Mexicano itse, hänen vaimonsa Gladys ja heidän lapsensa Douglas, Gonzalo, Jose Fabian ja Justa David. Tästä yhtiöstä huumekauppias ohjasi maatalousalan yritystään Invegandes, jonka avulla hän toimitti karjaa karjatiloilleen Cuernavacaan, Mazatlániin, Jaliscoon, Santa Rosaan, Quintala Chihuahuaan ja Hermosillon ranchille. Hän myös rahoitti Chihuahuan hevoskasvatustilaa, jossa pidettiin hänen ylellisiä hevosiaan, joiden kruununjalokivi oli Tupac Amaru, ori, joka oli ostettu $1 miljoona vanhemmalta Ochoalta. Yrityksen tunnistettava logo hevosprofiilin muodossa koristeli hänen päärakennuksensa sisäänkäyntiä Pachossa nimeltään Casa Gacha, joka oli kuuluisa ylellisyydestään. Talon oli rakentanut japanilainen arkkitehti siten, ettei se häiritsisi naapureita. Gacha rakasti elävää musiikkia, mutta kunnioitti muita, joten seinät oli äänieristetty. Sisustus hämmästytti ylellisyydellään: karhunnahkoja, vanhoja eurooppalaisia astioita ja kultaa, paljon kultaa. Legendan mukaan jopa Casa Gachan vesihanat olivat puhdasta kultaa, ja rakennuksen alla oli piilopaikkojen ja salaisten tunneleiden järjestelmä rahaa varten. Bogotassa Gacha omisti 8 käsittämättömän kallista asuntoa ja viihdekeskuksen Guaymaralin lentokentän lähellä, josta valmis kokaini lähetettiin. Lentokentän vieressä oli hänen oma hangarinsa useilla lentokoneilla, jotka oli osoitettu yksityiselle kiitotielle. Näin ollen vuoteen 1982 mennessä Rodriguez Gachalla oli kartellissa korkein kaupallinen potentiaali, mutta hän ei koskaan pyrkinyt valtaan. Hänelle riitti olla johtaja omassa syrjäisessä paikassaan, missä hän oli tosiasiallisesti kuvernööri. Tilanne oli toinen Medellinin rikollisryhmän kolmansien osapuolten kanssa. Toisin kuin Pablo Escobar ja Rodriguez Gacha, Ochoan veljekset syntyivät melko kunnioitettuun ja arvostettuun karjankasvattajaperheeseen Antioquiassa. Heidän isoisoisänsä saivat valtion tunnustuksia ensimmäisen hevosmessun ja ensimmäisen eläinlääkintäakatemian perustamisesta alueella. Ja yleensä Ochoan sukunimi liittyi hevosten kasvatukseen. Griselda Blanco esimerkiksi vihasi heitä syystä. Kaupungin laitamilla kasvanut, hän katsoi lapsuudesta asti kateellisena Ochoan kaunista taloa kukkuloilla. On kuitenkin huomattava, että heidän asemansa ja statuksensa Medellinissä tuolloin eivät merkinneet mittaamatonta rikkautta, kuten monille muille asukkaille, jotka miettivät, mistä löytää leipäpala. Jorge, Fabio Ochoa Restrepon ja Margarita Vázquezin 3 lapsesta toinen syntyi 2 kuukautta ennen Escobaria ja tunsi tämän lapsuudesta asti. Ochoan isä, karikatuurinomaisesti lihava mies, oli tunnettu provinssin parhaana hevosten kesyttäjänä ja oli kasvattanut uuden, hienostuneen rodun. 1960-luvun puolivälissä Fabio avasi perheravintolan nimeltä Margaritas, nimetty heidän Antioquiassa sijaitsevan perheensä haciendan mukaan. Jotta ei menisi konkurssiin, kaikki aikuiset lapset työskentelivät uupumatta. Jorge itse ja hänen veljensä, keskimmäinen Juan David ja nuorin Fabio, sekä sisaret heti koulusta palattuaan menivät hellan ääreen tai tiskasivat.
Asianajajat ja toimittajat mainitsivat usein Jorgen oletetun vaikean lapsuuden sanoen, että hän veti perheen kokaiinin salakuljetukseen, koska hän sääli äitiään ja sisariaan, jotka raatoivat aamusta iltaan. Mutta todellisuudessa ei vieläkään tiedetä tarkalleen, miten kunnioitettu ja arvostettu perhe joutui kokaiinin salakuljetukseen. Siihen aikaan Jorge oli aina näkyvillä. Hän oli 180 senttimetriä pitkä ja taipuvainen lihavuuteen kuin isänsä. Paksu Jorge, suhteessa tuloihinsa, painoi harvoin alle 90 kilon. Hän ei näyttänyt rikolliselta, kuten kukaan hänen perheestään. Hän oli esimerkillinen perheenisä, hiljainen ja lempeä käytökseltään, harvoin sallien itselleen lasillisen kuivaa valkoviiniä, ei tupakoinut eikä huumeista ollut puhettakaan. Kuitenkin hänellä oli todellinen liiketaju. Hän piti amerikkalaisten kokaiiniriippuvuutta paheena, mutta melko vaarattomana. Antakaa niiden nauttia, joilla on varaa, ja hän, Jorge Ochoa, lämmittää kätensä ihmisten heikkouksilla. 1970-luvun puolivälissä hän alkoi vierailla Teksasissa liiketoiminnan merkeissä ja tarkkailla markkinoita. Sitten Ochoa matkusti Miamiin hevosten tuonti- ja vientiasiantuntijana. Todellisuudessa hän solmi yhteyksiä paikallisten kolumbialaisten kanssa kokaiinin myyntiä varten Amerikan itärannikolla. Vielä tänäkin päivänä ei ole varmuutta siitä, mikä rooli perheen isällä oli kaikessa tässä. Yhden version mukaan hän oli paitsi oman klaaninsa myös koko Medellinin kartellin johtaja, minkä vuoksi hän eli rauhallista elämää, omistautui hevosille, eikä häntä koskaan syytetty, yrittäen etääntyä lapsistaan, jotka olivat valinneet paheen tien. Vuonna 1970 se itsemän aurinkoisessa Miamissa Jorge Ochoa osoitti todellista provinsiaalista harkitsemattomuutta. Hän kehui tuoneensa Yhdysvaltoihin peräti 100 kilon kokaiinia. Todennäköisesti kyseessä oli yksittäinen tapaus, sillä vuotta aiemmin hänen sukulaisensa oli pidätetty rajalla pienen 1,5 kilon erän kanssa. Tämä tarkoitti, että he, kuten kaikki silloin, käyttivät muuleja. Hänen keskustelukumppaninsa osoittautui DEAn ilmiantajaksi, joita Miamissa oli tuolloin paljon. Saman vuoden lokakuun 12. päivänä Jorge luovutti tälle miehelle matkalaukun, jossa oli 27 kilon kokaiinia, ja pyysi häntä viemään sen Miamiin. Silloin DEA pidätti 9 kolumbialaista, mukaan lukien Jorge Ochoan sisaren ja lankonsa. Jorge itse oli ainoa, joka onnistui pakenemaan. Havaittuaan poliisin, hän hyppäsi moottoripyörän selkään ja pakeni välttäen pidätyksen ihmeen kaupalla. Jorge lähti heti Miamista, eikä koskaan palannut sinne. Samana vuonna Pablo Escobar serkkunsa Gustavo Gavirian kanssa valvoi jo kokaiinipastan keräystä Ecuadorissa, Boliviasta ja Perusta sekä sen jalostusta Kolumbiassa. Escobar ja Ochoa suurimpina ja kunnianhimoisimpina liikemiehinä yhdistivät voimansa tuotantokapasiteetin lisäämiseksi. Lisäksi he hallinnoivat laboratorioita ja myivät kokaiinia jakelijoille, jotka valvoivat sen markkinointia Yhdysvalloissa, missä voitto oli 6 kertaa suurempi kuin myynnistä Kolumbiassa. Pian he monopolisoivat liiketoiminnan Floridassa, New Yorkissa, Chicagossa ja Los Angelesissa. Sitten Rodriguez Gacha liittyi järjestöön täysivaltaisena jäsenenä. Kun Carlos Lehder, joka oli ostanut Bahaman Norman Sky, saaren liittyi seuraan, toimitusmäärät kasvoivat. 1980-luvun alussa Escobar perusti Medellinin kartellin eräänlaisen keskustoimiston, johon pienempien kolumbialaisten huumekauppiaiden oli toimitettava tavaransa. Muille alueen tuottajille tuli yksinkertaisesti epäedulliseksi yrittää myydä tavaraa itse. On huomattava, että niiden kanssa, jotka eivät härskisty ja hyväksyvät Medellinin ehdot, asioitiin äärimmäisen kunnioittavasti ja rauhanomaisesti, ja rahaa riitti aina kaikille. Mutta ne, jotka yrittivät kapinoida kartellin laajentumista vastaan, hävisivät ja hirvittävällä tavalla. Medelliniläisten piirre oli ja on yhä kauna. Ne, jotka estivät heidän tiensä, tuhottiin viimeiseen mieheen, vaikka heitä ei heti löydettykään. Keskustoimiston vakiintuneen järjestelmän mukaan pienmyyjät lisäsivät tavaransa suuriin eriin, jotta kukaan ei voinut ohittaa kartellia. He vakuuttivat pienet lastit eivätkä koskaan lähettäneet erää, jos varastoissa ei ollut vastaavaa määrää kokaiinia korvattavaksi erän takavarikoinnin sattuessa. Tälle vakuutusjärjestelmälle DIAINSMEin agentit antoivat lempinimen Medellinin Lloyd, tunnetun ajan pankkiirin kunniaksi.
Näin ollen käymällä kauppaa Medellinin kartellin kautta pienet salakuljettajat eivät riskeeranneet käytännössä mitään. Tämän lisäksi kartellissa oli myös muita henkilöitä, joilla oli erilaisia vastuita. Kartellin taloudellisia ja kaupallisia sidoksia hoitivat Gustavo Gaviria ja Roberto Escobar, Pablon vanhempi veli, joka oli työskennellyt kirjanpitoalalla useita vuosia. Lisäksi muodostui sotilaallinen siipi, johon kuuluivat hahmot kuten Lucky, Capay, Papay, Due X, El Angelito, El Chapo, El Asito, El Tato ja monet muut. Kaikki he olivat osa kartellin turvallisuusjoukkoja ja palkkamurhaaja-armeijaa, joiden avulla Medellinin asukkaat loivat voimatasapainon huumekaupan hallinnassa ja dominanssissa. Kaikki heidät koulutti PMC Hod Ahatin omistaja Jair Klein, Carlos Lehderin ystävä, josta puhuin aiemmin. Huhuttiin, että 1980-luvun lopussa kartellilla oli yli 2000 koulutetun taistelijan joukko. Kartellin kuuluisin voimamies nykyaikana on ehkä Papay, joka sai lempinimensä samannäköisyydestään tämän sarjakuvahahmon kanssa. Kuten kaikki, hänkin esitti oman versionsa siitä, kuka Medellinin kartellin johtaja oli. Hänen mukaansa se oli Jorge Ochoa, ja Pablo Escobar kuunteli juuri hänen ohjeitaan. Papay kuoli vasta vuonna 2020 monivaiheisen elämän jälkeen. Hän onnistui suorittamaan 23 vuotta vankeusrangaistusta tunnustettuaan 257 tilausmurhaa ja osallistuneensa yli 3000 murhan valmisteluun, kirjoittamaan muistelmansa ja ylläpitämään YouTube-kanavaa, ja jopa nykypäivänä vapauduttuaan hän onnistui joutumaan uudelleen vankilaan. Hän kiristi tärkeinä henkilöinä olleita Jorge Ochoan kaltaisia, aiemmin kartelliin liittyneitä henkilöitä siinä toivossa, että saisi rahaa. Kuitenkaan hän ei onnistunut missään, ja vuonna 2020 hän kuoli vankilassa. Vähemmän tunnettu on Medellinin kartellin aseellinen ryhmittymä nimeltä El Prisca, jota johtivat Priscan veljekset, Armando Alberto Eneas, El Negra, José Rodolfo ja David Ricardo. Vuonna 1980 Ricardo Prisca alias China pidätettiin ja tuomittiin autovarkaudesta. Vapauduttuaan hänet värvättiin Medellinin kartelliin Escobarin käskystä. Huipullaan ryhmässä oli noin 100 ammattitaistelijan joukko. Ricardo Prisca oli, kuten kaikki Medellinin asukkaat, suosittu oman Aranjuezin alueensa tavallisten asukkaiden keskuudessa. Paikalliseen supermarkettiin hän avasi tilin niille, joilla ei ollut varaa ostaa ruokaa, ja maksoi myös paikallisten lasten yliopisto-opinnot. Veljesten taloon oli asennettu neitsyt Carmenin patsas, ja kuten todistajat kertovat, ennen jokaista toimintaa he rukoilivat yhdessä. Toimintoja oli paljon. Priscat olivat osallisina kaikissa kartellin tärkeimmissä operaatioissa, ja heille on luettu syyksi vähintään 200 poliittisen tilausmurhan teko. Lehdistössä heidän nimensä ilmestyivät oikeusministerin murhan jälkeen, ja heidän oli pakko jättää Medellin. Rikollisryhmittymä hajotettiin vähitellen vuosien 1987 ja 1991 välillä. Vuonna 1991 Ricardo Prisca kuoli samana päivänä veljensä kanssa kahdessa erillisessä poliisioperaatiossa Medellinissä ja Rio Negrossa. Näin ollen vuonna 1982 Medellinin asukkailla kaikki meni mainiosti. Kartellin tuotantokeskukset sijaitsivat maan eteläosassa, itäisillä tasangoilla sekä Metan ja Caquetan departementeissa. Täällä toimi yksi maailman suurimmista täyden kokaiinin tuotanto- ja jalostussyklin keskuksista nimeltään Tranquilandia. Medelliniläiset toivat markkinoille juuri sen verran tavaraa, ettei hinta laskenut, ja saivat satumaisia voittoja. Vuoteen 1982 mennessä 1 kilo kokaiinia ostettiin Medellinissä $8,000, kun taas Miamissa se myytiin $42,000. Samaan aikaan amerikkalaiset alkoivat sulkea Bahaman kuljetusreittiä, eivätkä Carlos Lehderin johtama Norman Sky-saari enää taannut tarvittavaa liikennevirtaa. Huumekauppiaat alkoivat etsiä vaihtoehtoja ja löysivät lopulta reitin Meksikon kautta. Tästä kerrotaan tarkemmin Guadalajara-kartellista kertovassa videossamme. Tässä tarinassa mainitaan vain, että kokaiinia riitti kaikille, sekä kolumbialaisille että meksikolaisille. Lisäksi Meksikon kanavien avaaminen johti ylitarjontaan markkinoilla ja kilon hinta luonnollisesti laski.
Mutta jo kuvattujen tapahtumien jälkeen tämä johtaisi uuden huumeen, crackin, ilmestymisen Yhdysvaltain kaduille, joka ei ainoastaan tulisi todelliseksi amerikkalaisen geton marginaaliseksi symboliksi, vaan toisi Medellinin kartellille vieläkin hämmästyttävämpiä voittoja. Muuten mielenkiintoinen fakta. Itse Kolumbiassa kokaiini ei 1980-luvulla nauttinut erityistä suosiota. Ensinnäkin huolimatta hinnan laskusta se pysyi kalliina keskimääräiselle kolumbialaiselle. Ja toiseksi kolumbialaiset olivat omistautuneet kokainipastan bazookan polttamiseen, jolla oli välitön riippuvuutta aiheuttava vaikutus ja tuhoisa vaikutus. Bazookan uhreja olivat myös Carlos Lehder ja Griselda Blanco. Yksi harvoista Medellinin huumeparonien jarruista oli luovutuslaki. Tämä vuosina 1979 Yhdysvaltojen ja Kolumbian välinen kahdenvälinen sopimus oli molempien osapuolten ratifioima vuoteen 1981 mennessä, mutta silloin harva kiinnitti siihen huomiota. Uutinen ei edes päätynyt sanomalehtien etusivuille, eikä se ilmeisesti koskenut Kolumbiaa lainkaan. Kuitenkin vuoteen 1982 mennessä kokaiinikuninkaat organisaation kasvaessa ymmärsivät, että sopimus koski heitä suoraan. Pääuhka piili artiklassa 8. Huumeiden salakuljetukseen osallistuneet henkilöt ovat luovutettavissa Yhdysvaltoihin, vaikka he eivät olisikaan koskaan poistuneet Kolumbian alueelta. Oli vain todistettava, että nämä henkilöt muodostivat uhan Yhdysvalloille, eli toimittivat sinne huumeita. Ja jokainen heistä oli tavalla tai toisella jo joutunut DEA:n tähtäimeen, joka ei kuitenkaan täysin ymmärtänyt, kuinka suureksi tämä organisaatio oli kasvanut, ja että kyseessä oli yleensä yhtenäinen ryhmä, ei kokoelma paikallisia mahtimiehiä, jotka voitiin tuhota erikseen. Luovutuslain artikla 8 tarkoitti, että amerikkalaiset syyttäjät saattoivat vaatia kenen tahansa huumekauppaan jollakin tavalla osallistuneen henkilön luovuttamista. 1980-luvun alussa Miamin kadulla käytyjen historian kokaiinikarjapoikien sotana jääneiden taistelujen jälkeen DIA:n agentit alkoivat toimia Kolumbian alueella. DIA ymmärsi, että suuret salakuljettajat pelkäsivät amerikkalaisia vankiloita kuin ruttoa, ja siksi mieluummin toimivat Kolumbian turvallisuudesta käsin. Huumekaupan johtajien, kuten Carlos Lehderin, nimet alkoivat vähitellen ilmestyä lehtien huutaviin otsikoihin. Silti he olivat vuosien ajan ahkerasti keränneet omaisuuksiaan varjoissa. Tuolloin Kolumbiassa toimi vasemmistoterroristiryhmä M19, jonka yhtenä toimintana oli varakkaiden liikemiesten sieppaus lunnaiden saamiseksi. Marraskuun 12. päivänä vuonna 1981 Marta Nieves Ochoa Vázquez, yksi Ochoan klaanista, siepattiin hänen poistuessaan yliopistosta. Hänen vapauttamisestaan M19 vaati kartellilta $12 miljoonan lunnaat. Ochoan veljekset kuitenkin perustivat vastineeksi erityisen aseellisen osaston nimeltä Muerte a los Secuestradores, MAS, joka aloitti kapinallisten hävittämisen. Kartellin tappamien militanttien joukossa olivat myös yksi M19 johtajista, Guillermo Helvecio Ruiz, ja kaikki hänen sukulaisensa. Helmikuussa 1982 kapinalliset vapauttivat Marta Ochoan tunnustaen tosiasiallisesti tappionsa ja solmivat rauhan kartellin kanssa. Sodan seurauksena M19 karkotettiin tiheään asutusta ja rikasta Antiokian departementista. Tämä tapaus oli ensimmäinen, mutta ei viimeinen, kerta, kun Medellinin asukkaat käyttivät puolisotilaallisia joukkoja. Lisäksi tulevaisuudessa M19 vartioisi laboratorioita ja tekisi tilausmurhia Medellinin kartellille. Samana vuonna 1980 Den Colombian kokaiinikuninkaat järjestivät huippukokouksen Karibian rannikolla lähellä Barranquillaa. Täällä sijaitsi Jorge Ochoan Ranch, Veracruzin hacienda. Esityslistalla oli kokaiiniliiketoiminnan laajentamisen kysymys. Ochoan klaani oli kerännyt niin paljon kokaiinia, että se etsi uusia ja yhä useampia tapoja kuljettaa huumeita ulkomaille. Carlos Lehder oli kutsuttu kunniavieraaksi tapaamiseen. Hänen asemansa Norman Scalella oli yhä vankka, mutta hän, kuten muutkin, ymmärsi, että pienen saarekkeen kapasiteetti ei enää vastannut kasvavaa kysyntää Amerikan markkinoilla. Salakuljettajilta puuttui lentokoneita, lentäjiä ja ennen kaikkea uusia salakuljetusreittejä. Veracruzissa nuoret huumekauppiaat olivat aiemmassa tapaamisessa esitelleet myös omat suunnitelmansa uusien reittien ja markkinoiden järjestämiseksi.
Vuonna 1980 Ochoa oli asentanut Pocandiaan, Kolumbian luoteisosaan Panaman rajan lähelle, pitkän kantaman radionavigaatiojärjestelmän. Tämän järjestelmän ansiosta Veracruzin Haciendan lentokentältä voitiin tehdä kaikki lennot. Yli 1,5 kilometrin pituinen kiitotie soveltui myös suurille rahtikoneille. He keskustelivat yhteisistä lasteista, jakoivat tehtäviä valvoakseen huumekauppaa mahdollisimman tehokkaasti. Kartelli kasvoi silmissä, mutta se muuttuisi todella kansainväliseksi organisaatioksi vasta muutaman vuoden kuluttua, kun Escobarin, Gachan ja Ochoan yhteistyö saisi ennen näkemättömän laajuuden, ja Meksikon kummisetä Miguel Ángel Félix Gallardo liittyisi täysimääräisesti mukaan, vapauttaen heidän kätensä jollakin tapaa, sillä heidän tarvitsi miettiä vähemmän kuljetuksia ja enemmän omaa turvallisuuttaan. Sillä tämän liiton vahvistumiseen maan sisällä liittyi lakkaamaton verenvuodatus. Medellinin poliisi oli avuton pysäyttämään väkivaltaa ja murhia. Vuonna 1980 den kaupungista tuli kokainikuninkaiden vasallivaltio. Poliisi ja poliitikot ottivat lahjuksia ja vaikenivat, muuten heitä odotti kuolema. Plata o plomo, hopeaa tai lyijyä. Laki tuli normiksi. Vanhan koulukunnan salakuljettajille ei ollut enää sijaa uudessa järjestelmässä. He, harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta, joutuivat rauhanomaisesti kilpailuasemaan nuoren sukupolven kanssa. Heiltä puuttui oveluus ja tahto. Suurin osa jäi eläkkeelle ja loput tyytyivät asemaansa jättäen liiketoiminnan lapsille ja lapsenlapsille. Kourallinen kapinallisia joukkoja joutui antamaan periksi tai poistettiin yksinkertaisesti heidän tieltään. Uusi huumekaupan aikakausi alkoi, yksittäisten toimijoiden sijaan oli jengi. Kuitenkin kaupunki kuhisi epäilyttäviä yksilöitä, jotka tuhlailivat rahaa oikealle ja vasemmalle, joten kokainikuninkaiden päivittäiset menot 1980-luvun alussa eivät juuri herättäneet huomiota. Rahaa virtasi kaupunkiin kuin joki, ja sitä tuhlattiin kilpaa. Aluksi oli melko vaikeaa erottaa rikkaita. Pablo Escobar esimerkiksi rakasti autokilpailuja ja asetti kaupunkikilpailuihin kokonaisen joukkueen täydellä varustuksella ja autoineen. Rodriguez Gachasta tuli epävirallinen suojelija ja päätyönantaja kotikaupungissaan Pachossa. Ochoan klaani jatkoi vanhaa hevos- ja rotuhärkäkasvatusliiketoimintaa, mutta ennen näkemättömällä mittakaavalla. Ochoan hevoset herättivät ihailua asiantuntijoiden keskuudessa ympäri maailmaa, ja niitä käytettiin jopa eurooppalaisissa mainoksissa. Ochoat kirjaimellisesti ostivat pohjia myöten koko kariin liittyvän niche-alan, joka on suosittu harrastus Kolumbiassa. Tämän liiketoiminnan intohimot saivat jopa lehdistössä nimen Medellinin Karin kartelli. He tuhosivat kaikki kilpailijat, rauhanomaiset härkäkasvatustilojen omistajat, tullakseen monopolisteiksi. Espanjalaisten taisteluhärkien kanssa liittyy rikostapaus, jonka ansiosta Jorge onnistui palaamaan Kolumbiaan. Mutta siitä kerromme myöhemmin. Carlos Lehder rakensi Armenian hotellin nimeltä La Posada Alemana, saksalainen majatalo. Siinä oli 24 ylellistä, sveitsiläistyylistä huonetta, ravintola, konferenssikeskus, yökerho panoramaterassilla, minieläintarha leijonineen ja viinikellari, jossa oli kokoelma hienoja viinejä ympäri maailmaa. Hotellin edessä kohosi alastoman John Lennonin patsas, jonka koskettamista ennen matkaa pidettiin onnena salakuljettajien keskuudessa. Lehder osti kotikaupungistaan Armeniasta asuintaloja, valtion laitosten rakennuksia, yksityisiä yrityksiä, mikä johti laajamittaiseen kiinteistökeinotteluun ja maan hintojen kolminkertaistumiseen. Häntä nähtiin usein kävelemässä kaupungissa mustassa univormussa ja hihassaan hakaristi, mistä hänen askelluksensa oli tallennettu natsitervehdykseksi. Lehder innostui myös kustannustoiminnasta. Hänellä oli oma sanomalehti, jota julkaistiin valtavin painoksin ja jonka nimi oli El Condor Libre, vapaakondori. Se oli painettu vihreällä musteella ja julisti marihuanan sivilisaatiota kevyesti natsisävytteisesti. Pablo Escobar muuten ei erityisemmin pitänyt Lehderistä tämän silloin ilmeisen bazookan polttamisriippuvuuden vuoksi. Lisäksi Lehder puhui hölynpölyä joka askeleella. Joskus hän huuteli fasistisia iskulauseita, joskus kehui lahjoittaneensa paljon rahaa liberaalipuolueelle presidenttiehdokkaiden tukemiseen. Näin hän julkisesti sitoi nimensä ja sen mukana rikostovereidensa nimet Kolumbian poliittiseen järjestelmään, ja siksi hän esiintyi useammin lehtien otsikoissa.
Luonnollisesti kartelli pyrki vaikuttamaan korkean tason viranomaisiin, mutta vain Lehder kehui siitä tyhmästi herättäen huomiota. Escobar kutsui häntä Boconiksi, joka tarkoittaa suurta suuta, mutta hänen kontaktinsa ja suhteensa olivat silti tärkeitä organisaatiolle. Lehder käyttäytyi toki harkitsemattomasti, mutta Escobar ylitti kaikki. Ei suotta juuri hänestä tuli julkisuudessa koko organisaation muodollinen johtaja. Vuoden 1982 vaaleissa, tyyliin pomot haluavat valtaa, hän pääsi virallisesti Kolumbian kongressiin Envigadon piiristä varaedustajaksi. Kun Envigadon pääedustaja oli sairas tai yksinkertaisesti poissa, Escobar tuurasi häntä. Huumekauppias oli tehnyt itsestään kansanedustajan. Escobar ja Ortega tukivat senaattori Alberto Santofimiota, joka oli yksi liberaalipuolueen pilareista ja jolla oli valtava valta ja vaikutusvalta. Santofimiosta, kokaiinikuninkaiden suosikkipoliitikosta, tuli Kolumbian poliittisen järjestelmän korruption symboli. Turbay Ayalan presidenttikausi läheni loppuaan, sillä vuosi 1982 oli vaalivuosi, ja huumekauppiaita jatkoi häiritsemästä luovutuslaki, joka esti heitä toimimasta täysillä. Eräässä kokouksessa Rodriguez Gacha teki selväksi, että hänen oppositiopuolueen kontaktinsa raportoivat hyviä uutisia. Konservatiivipuolueen ehdokas Belisario Betancourt oli henkilökohtaisesti vahvistanut yhdelle asianajajalleen, että voiton sattuessa hänellä ei ollut aikomusta luovuttaa Kolumbian kansalaisia Yhdysvaltoihin. Escobarilla oli kuitenkin kytköksiä toiseen puolueeseen, ja hän panosti liberaaleihin. Carlos Lehder kertoo kirjassaan, kuinka he koko kartellin voimin ryhtyivät luovutuksen lakkauttamiseen. Tämä episodi on mielenkiintoinen rikollisjärjestön jokaisen jäsenen yhteistyön kannalta. Pablo sai paikan kongressissa Ortegan varajäsenenä ja alkoi tukea ehdokas Lópezin kampanjaa. Niin vaikeaa kuin sitä onkin nykyään ymmärtää, me, kokeneet rikolliset, emme ole täysin ymmärtäneet poliittisten johtajien peliä. He olivat juuri hyväksyneet kongressissa sopimuksen, joka saattoi karkottaa meidät kotimaastamme, mutta samalla he halusivat tukeamme rahana ja ääninä. Pablo sopi tapaamisen ehdokas Lópezin kanssa. Tämä suostui sillä ehdolla, että tapaaminen tapahtuisi luottamuksellisesti hotellihuoneessa Intercontinentalissa. Edellisenä iltana Pablo Escobar kutsui kaikki toimistoonsa. Paikalle saapui 6 muuta johtajaa: Jorge Luis Ochoa, Gustavo Gaviria, Pablo Carré, Alonso Denas, Rodrigo Murillo ja El Mexicano. Hän ehdotti aluksi $100,000 lahjoitusta jokaiselta. Sitten saapui López ja ilmoitti varmasti, että toistaiseksi luovutussopimus jäisi harkintavaiheeseen, eikä hän uskonut sen soveltuvan lähitulevaisuudessa. Pablo mainitsi hienovaraisesti lahjoituksen, joka meidän piti antaa hänelle, ja sanoi, että tuki jatkuisi. Muutaman päivän kuluttua Pablo Escobar soitti minulle huolestuneena. Carlos, tarvitsen apuasi. Nämä poliitikot ovat jo pettäneet meidät. Carlos, tämä ei voi jatkua näin. He eivät tiedä, kenen kanssa ovat tekemisissä. He varastivat meiltä $800,000 ja nyt nauravat meille päin naamaa. Tee jotain, Carlos. Kävi ilmi, että lehdistössä Lópezin vaalipäämaja oli vakuuttanut, että tämä oli pitänyt lehdistötilaisuuden kertoakseen yksityiskohtaisesti tuen antamisesta tälle Bogotan poliitikolle. Lehdistötilaisuudessa Lehder selitti toimittajille, että rehelliset ja huolehtivat liikemiehet olivat antaneet presidenttiehdokas Alfonso Lópezille $800,000 lahjoituksen protestina luovutusta vastaan. Seuraavana päivänä uutinen oli kaikissa lehdissä. Konservatiivipuolueessa oltiin erittäin tyytyväisiä tapaamisen paljastumiseen. Rodriguez Gacha sanoi, että omasta puolestaan yhdessä muiden Pachon kauppiaiden kanssa oli lahjoittanut konservatiiveille lähes $1,000,000, ja kuten Lehder huomauttaa, juuri Gachan panos voitti. Vaalien kauan odotettu päivä koitti, ja ehdokas Belisario Betancourt voitti suurella erolla. Uusi presidentti ilmoitti, että hän ei vierailisi Washingtonissa niin kauan kuin oli tasavallan presidentti. Medellinin kartellille tämä oli vahva ja rauhoittava merkki siitä, että luovutussopimusta ei pantaisi täytäntöön hänen hallituksensa aikana. He kuitenkin iloitsivat liian aikaisin, sillä amerikkalaiset eivät sillä välin nukkuneet. He aloittivat kartellin näkyvimmästä hahmosta, Carlos Lehderistä. Hänen huumausainehuumansa ei johtanut mihinkään hyvään. Norman's Cay-saaresta tuli todellinen pesä, ja omistajalle itselleen kehittyi vainoharhaisuus ja suuruuden hulluus.
Maaliskuun 11. päivänä vuonna 1980 LM Lehder perusti latinonationalistisen liikkeen, uuden poliittisen puolueen, jolla oli ultranationalistinen ja uusnatsistinen aura. Sen perimmäisenä tavoitteena oli Yhdysvaltojen ja Meksikon välisen luovutussopimuksen välitön kumoaminen. Pian sen jälkeen Norman's Cay oli hylättävä, ja pian sen jälkeen siihen hyökättiin, ja kaikki Carloksen tilit jäädytettiin. Kaikista luovutettavista Yhdysvaltain suurlähettiläs nimesi Lehderin ykköshahmoksi, juuri hän oli Yhdysvaltain lainvalvonnan eniten kiinnostama. Lehder oli täysin tietoinen uhasta. Hänet voitiin karkottaa paitsi Kolumbiasta myös mistä tahansa maasta, jonka kanssa Yhdysvalloilla oli kahdenvälinen sopimus rikollisten luovuttamisesta. Jo vuonna 1980 Lehder oli lähettänyt miehiään Yhdysvaltain ulkoministeriön tunnustelemaan maaperää ja tavannut henkilökohtaisesti DEA:n agentin Kolumbiassa. Hän oli tarjonnut myydä Norman's Cayn Yhdysvalloille 5 miljoonalla, jos nämä suljevat tapauksen. Sotilastukikohta ei teitä haittaisi, Lehder sanoi silloin merkityksellisesti. Hänelle kieltäydyttiin tietenkin. Carloksen röyhkeys ja pöyhkeys eivät tunteneet rajoja. Heinäkuun lopussa hän antoi haastattelun Bogotan Caracol-radiolle ja ilmoitti, että hän oli ostanut saarensa Bahamalta yli $1 miljoonalla, ja siitä lähtien ne olivat uskollisesti palvelleet Kolumbian kannattavimpia yrityksiä. Lausumatta sanaa kokaiini, hän tunnusti hoitavansa ystävien tavarakuljetuksia. Pidätys ja vangitseminen amerikkalaisessa vankilassa selitettiin myös hyvin yksinkertaisesti. Hän, Lehder, nuoruudessaan johti kaikkia latinalaisamerikkalaisia koko piiristä. Oli johtaja, joka puolusti rotuaan, periaatteitaan kolumbialaista alkuperänsä. Hän halusi edustaa senaatissa työntekijöitä ja köyhimmistä köyhimpiä. Sanotaan, että olen salaliitossa Yhdysvaltojen vahingoksi. Sanonpa enemmän, aion vahingoittaa heitä, kunnes he kumoavat karkotuslain. Lisäksi Lehder osti kirjapainon ja toimittajien toimituksen, jotka julkaisivat julistusta, latinonationalistisen liikkeen sanomalehteä, jossa Carlos julistettiin lähes messiaaksi ja jossa ehdotettiin Kolumbian valtionvelan maksamista Yhdysvalloille, ja huumeiden salakuljetus julistettiin ristiretkeksi kapitalismia vastaan. Mutta hänen hullu ja provosoiva omahyväisyytensä ei tuottanut tuloksia. Syyskuun 2. päivänä vuonna 1980 LM korkein oikeus päätti asian Yhdysvaltain hyväksi, tunnustaen Lehderin luovutettavaksi. Kolumbiassa hänestä annettiin pidätysmääräys, mutta Carlos sai tietää siitä ajoissa ja pakeni piiloon. Kuitenkin hyväksymällä Lehderin luovutusmääräyksen, uusi oikeusministeri Lara Bonilla, joka tulisi vielä näyttelemään traagista roolia tässä tarinassa, välitti sen presidentti Betancurille allekirjoitettavaksi. Sitten El Mexicanoa kohtasi suuri onnettomuus. Olen jo maininnut suurimman yrityksen nimeltä Tranquilandia. Avoin Betancurin tukeminen vaalikampanjassa oli tehnyt Gachasta todellisen sankarin, eikä hän ollut koskaan herättänyt DEA:n liiallista huomiota. Kukaan ei siis olisi koskaan löytänyt häntä, ellei puhtaan kokainihydrokloridin tuotantoon tarvittavan eetterin ja pienten, mutta sinnikkäiden amerikkalaisten ryhmän vuoksi. Helmikuun 9. päivänä vuonna 1984 diskossa Medellinin yläpuolella vuorilla koko kartelli kokoontui. Eräs Miamin pääjakelijoista, Ochoan verkostoon kuuluva, juhli poikansa syntymää. Kummisetä oli itse Jorge Ochoa. Juhlat jatkuivat viikon ajan, ja koko tuon ajan kartellin johtajat keskustelivat kiireellisistä ongelmista. Kuten aina, he olivat huolissaan markkinoiden laajentamisesta. He halusivat lisätä reittien ja lentäjien määrää jatkuvasti muuttuvissa olosuhteissa. Jo 6 kuukautta viidakossa oli toiminut heidän yhteinen kompleksinsa nimeltä Tranquilandia. Siellä tuotettiin jopa 4000 kiloa huumeita kuukaudessa. Metsiin oli kertynyt useita tonneja kokaiinia, ja uusi kompleksi vaati keskeytymätöntä toimitusta ja imi tonneittain raaka-aineita, joista tärkein oli eetteri. Sitä tarvitaan kokaiinin tuotannon pitkän kemiallisen prosessin viimeisessä vaiheessa. Kokaiinijauheen saamiseksi, joka soveltuu nuuskattavaksi, kokaiinipastasta saatu kokaiinipohja liuotetaan eetteriin lisäämällä suolahappoa ja asetonia, sitten tuloksena oleva massa suodatetaan, kuivataan ja saadaan kokainihydrokloridi, sama valkoinen jauhe, jota 5 miljoonaa amerikkalaista säännöllisesti käytti vuonna 1984.
1 kilon kokaiinia saamiseksi tarvitaan 17 litraa eetteriä. Eetteriä ei tuotettu Kolumbiassa, ainakaan huumekauppiaiden tarvitsemissa määrin, joten he tilasivat sitä ulkomailta. Saatuaan tietää tästä yksinkertaisesta tosiasiasta, amerikkalaiset alkoivat seurata Kolumbiaan tuodun eetterin virtoja, ajatellen oikein, että eetterin tuontikielto iskisi kovasti tuottajiin. Näin he jäljittivät paikallisen laillisen eetterin ostajan, joka osti sitä 2 kertaa enemmän kuin mitä koko Kolumbiassa laillisesti käytettiin vuodessa. Ja he varustivat 2 tynnyriä erästä radiomerkintälaitteilla savukepaketin kokoisilla, yhdessä tehokkaan virtalähteen kanssa, joka oli suunniteltu pitkään käyttöikään. Eetteristä koko tämä rakenne oli erotettu kaksoispohjalla. Ensimmäinen signaali tuli New Orleansista, mistä tynnyrit kulkeutuivat Barranquillan ympäristöön, suoraan kuuluisalle Veracruzin haciendalle, joka sijaitsi Ochoan klaanin laajoilla tiluksilla. Jonkin ajan kuluttua eetteri lähti Veracruzista ja kuljetettiin lentokoneella etelään. Ja seuraava signaali tuli Kolumbian itäosan tiheistä viidakoista. Tämä oli määränpää. 42 hengen hyökkäysryhmä lähti operaatioon ja onnistui yllättämään huumeparonit. Vastarintaa ei ollut. Seuraava askel paljasti Medellinin asukkaiden toiminnan uusia ja yhä laajempia ulottuvuuksia. Se ei ollut vain päälaboratorio, vaan todellinen tehdas, jossa oli täysi kokaiinin tuotantosykli. Se ruokki ja vaatetti noin 100 hengen. Siellä oli generaattoreita, suihkuja, pesukoneita ja kuivausrumpuja. Laskeutumisradan lähellä poliisit laskivat 305 tynnyriä asetonia, 363 eetteriä, 482 kanisteria punaista bensiiniä, 133 kanisteria lentokonepolttoainetta, lyhyesti sanottuna valtavat raaka-ainevarastot. Pian kävi selväksi, mihin ne oli tarkoitettu. Joulukuusta 1980 LM helmikuuhun 1980 äljä hylätystä lentopäiväkirjasta kävi ilmi, että tämä improvisoitu lentokenttä oli vastaanottanut 15 000 tonnia pastaa ja kokaiinipohjaa. Ja sitten löydettiin kokaiini, 2 tonnia kokaiinia eri olomuodoissaan. Pian paikalle saapuivat toimittajat ja Kolumbian televisio näytti historian suurimman kokaiinierän. Kukaan heistä ei ollut koskaan nähnyt niin paljon huumeita. Silloin vuoti esiin Tranquilandian leirin nimi. Sen vieressä sijaitsi Kokolan ja jopa rakenteilla oleva Kokolan 2. Todennäköisesti kukin leireistä kuului eri pomoille. Löydettiin myös sissileiri, joka kuului Kolumbian vallankumouksellisille asevoimille, FARC. Ilmeisesti sissit vartioivat kokaiinin tuotantoa. Puolessa kuukaudessa lähes 14 tonnia kokaiinia muuttui savuksi, ja sen mukana 14 laboratoriota ja leiriä, 7 lentokonetta ja 11 tynnyriä eetteriä ja muita kemikaaleja. Kolumbian viranomaiset laskivat, että 2 vuoden aikana nämä laboratoriot olivat tuottaneet huumekauppiaille $12 miljardia nettotuloa. Tuhoutuneet leirit yhdessä poltetun kokaiinin kanssa aiheuttivat 10 kertaa pienemmän tappion. D.A. Puesnan ratsian jälkeen Kolumbian viranomaiset ymmärsivät, että Medellinin kartelli ei enää kerännyt lasteja kaikkialta pienistä kotilaboratorioista. Tranquilandian olemassaolo osoitti, että kyseessä ei ollut sattumanvarainen löytö, vaan todellinen tehdas, eivätkä muutkaan olisi sen huonompia. Niitä saattoi olla jo kymmeniä tai jopa satoja. Lisäksi tosiasiat osoittivat, että kaikki tämä kuului Medellinin asukkaille. Eetteri Veracruzin ranchilla johti suoraan Ochoan klaaniin, mutta suurin paljastus oli Rodriguez Gachan osallisuus yritykseen. Hän osoittautui viidakosta löydettyjen laboratorioiden täysivaltaiseksi osaomistajaksi. Tämän osoitti tuhoutunut lentokone, joka löydettiin yhdeltä tiheiden metsien laskeutumisradalta. Lentokoneen omistaja oli Justo Pastor Rodriguez Gacha, El Mexicanon veli. Seuraava signaali tuli Letician pikkukaupungista, missä levisi sana, että Rodriguez Gacha oli täysin vararikossa Tranquilandian ratsian seurauksena. Ilmeisesti jo joulukuun puolivälistä 1980, kun hän oli alkanut siirtää kokaiinipastaa ja pohjia perusta Tranquilandiaan, sijoittaen valtavia summia. Rodriguez Gachan taloudellinen romahdus vahvisti selvästi, että hän oli Medellinin kartellin kumppani. Näin ollen koko rikollisjärjestön johto joutui lainvalvonnan tähtäimeen. Ratsian aattona kokaiinikilon tukkuhinta Miamissa oli $14 000.
Ratsian jälkeen se nousi välittömästi. Ensimmäistä kertaa 3 vuoteen kokaiinin puute ilmeni ja huumeiden vastustajat iloitsivat. Ratsia aiheutti kartellille epäilemättä vahinkoa, mutta tarina ei pääty tähän. Oikeusministeri Lara Bonilla hyökkäsi sinnikkäästi nousevaa kansanedustaja Escobaria vastaan poliittisella kentällä, ja tämä vastasi toistaiseksi kohtuullisuuden rajoissa. Heidän kiihkeiden väittelyjensä lopputuloksena oikeudellisella kentällä oli Pablon poistuminen suuren politiikan maailmasta alkuvuodesta 1984. Tämä oli lopun alkua. Ensin Tranquilandia, joka paljasti Medellinin kartellin koko kokoonpanon, sitten Pablon luopuminen parlamentaarisesta koskemattomuudesta, Carlos Lehderin jatkuvat paljastukset lehdistössä ja hänen lähes avoin tunnustuksensa kokaiinin salakuljetuksesta. Kaunis julkisivu, jonka Medellinin asukkaat olivat niin kauan rakentaneet, vetäytyi paljastaen heidän petomaisen luonteensa. Ei ollut kauan ennen kuin verenvuodatus Kolumbian kaduilla alkoi. Huhtikuun 30. päivänä Lara Bonilla murhattiin autossaan hänen palatessaan kotiin. Rikokseen osallistui useita palkkamurhaajia, joista vain yksi selviytyi. Näiden sikarioiden, palkkamurhaajien, värväysketju oli niin pitkä, ettei rikostutkinta ja syyllisten kiinniotto edistynyt juurikaan. Kaikki epäilivät sekä Lehderiä että Ochoaa, mutta lopulta hyvin todennäköisesti kyseessä oli Pablo Escobarin impulsiivinen päätös, joka turhautuneena poliittisesta epäonnistumisestaan aktivoi kartellin palveluksessa olevien militanttien ketjun. Sota salakuljettajien ja poliitikkojen välillä alkoi tuona yönä. 30. huhtikuuta vuonna 1980 presidentti Belisario Betancur määräsi armottoman takaa-ajon sekä Medellinin kartellin johtajille että heidän rikostovereilleen. Samana yönä rikolliset pakenivat Kolumbiasta ja saapuivat Panamaan Carlos Lehderin luo, Panaman varjojohtaja Manuel Noriegan suojelukseen, joka oli vuodesta 1982 lähtien osallistunut suoraan heidän asioihinsa tarjoamalla kuljetuksiin kauttakulkupisteen. Noriega otti pakolaiset siipiensä suojaan. Hän järjesti kartellin johtajille henkivartijat ja antoi heille hyödyllisiä neuvoja. Ochoa vuokrasi talon lähellä Marriott-hotellia. Escobar asui hotellissa Valle y Bombita tai juhlavassa tavernassa. Pelkästään Escobarin turvapaikka maksoi $1 miljoona. Nämä rahat päätyivät Noriegan taskuihin. Noriegan suojeluksessa kartelli pelasi kaksoispeliä pitkän aikavälin tavoitteenaan palauttaa entinen mahtinsa. Toisaalta salakuljettajat perustivat valtavan laboratorion Darienin viidakoihin Panamaan ja aikoivat perustaa samanlaisia Nicaraguaan. Mutta toisaalta he eivät olleet vastahakoisia sovittelemaan Kolumbian hallituksen kanssa toivoen, että menneisyys unohdettaisiin ja että kaikki heidän syntinsä annettaisiin anteeksi. Medellinin asukkaat lähettivät välittäjän kautta pitkän 6 sivun kirjeen Belisario Betancurille. He kutsuivat tätä poikkeuksellista viestiä yksipuoliseksi julistukseksi, korostaen asemansa rehellisyyttä ja avoimuutta, ja pyysivät presidenttiä harkitsemaan mahdollisuutta heidän uudelleen yhdistymiseensä Kolumbian yhteiskunnan kanssa. Ensimmäisessä osassa kirjoittajat hahmottelivat lyhyesti huumekaupan historiaa Kolumbiassa. Tässä todettiin, että järjestömme hallitsevat nykyään 70–80% maan koko kokaiinituotannosta ja tuottavat noin $2 miljardia vuosituloja. Sitten seurasi vakuutus, että edustamamme järjestöt eivät ole suoraan tai epäsuorasti vastuussa Lara Bonillan murhasta. Lisäksi salakuljettajat irtautuivat politiikasta julistaen, että Kolumbian nykyisen demokraattisen ja tasavaltalaisen järjestelmän muuttaminen ei kuulunut heidän suunnitelmiinsa. Muistion toisessa osassa hallitukselle tarjottiin sopimusta. Heidän puoleltaan kokaiinikuninkaat sitoutuivat yhdessä luovuttamaan valtiolle kaikki salaiset lentokentät ja laboratoriot, hajottamaan kartellin, panemaan rahansa Kolumbian talouteen, avustamaan maatalouskasvien istutuksessa koka- ja marihuanakasvien sijaan, sekä yhteistyöhön hallituksen kanssa huumeriippuvuuden torjunta- ja huumeiden käyttäjien hoitokampanjoissa maassa. Vastineeksi salakuljettajat halusivat Betancurin kumoavan Bonillan murhan jälkeen käyttöön otetun piiritystilan ja suostuvan olemaan luovuttamatta Yhdysvaltoihin rikollisia, jotka olivat rikkoneet lakia ennen tätä merkittävää kirjettä. Toisin sanoen kartelli pyysi armahdusta. Huumekauppiaat saivat $2 miljardia vuodessa ja pitivät ne poissa maasta. Salakuljettajien rangaistukseton paluu merkitsi uskomattoman suuren rahamäärän paluuta Kolumbian talouteen.
Maalle tarjottiin kolossaalista lahjusta. Kartellin jäsenet eivät saaneet vastausta sen enempää Betancurilta kuin keneltäkään muultakaan, ja jatkoivat piileskelyään Panamassa menettäen vähitellen miljooniaan. Kesäkuun 15. päivänä vuonna 1980 Miamin lentokentällä Tulli takavarikoi 1,2 tonnia kokaiinia pakattuna hajuvesiä nimisiin laatikoihin. Hajuvedet sijaitsivat erään lentokoneita vuokraavan panamalaisen lentoyhtiön rahtikoneen kylmäkontissa. Viikkoa myöhemmin panamalaiset agentit takavarikoivat 6000 säiliötä eetteriä Panaman kanavan alueelta. Noriega pelasi myös kaksoispeliä. Vaikka Medellinin asukkaat olivat kotimaassaan imperiuminsa herroja, Panamassa he joutuivat puolustuskyvyttöminä, heitä seurasivat epäonni ja räikeät skandaalit. Oli selvää, että kartellin oli jätettävä Panama. Sen enempää Escobar kuin Ochoakaan eivät tunteneet oloaan turvalliseksi Kolumbian ulkopuolella. Molemmat tiesivät, että loppujen lopuksi turvallisin paikka olisi kotona, missä he voisivat aina ostaa vaikutusvaltaisten suojelusta ja palkata salamurhaajia pitämään viholliset loitolla. Mutta Betancur ei aikonut antaa periksi. Lara Bonillan tilalle hän nimitti oikeusministeriksi toisen huumemafian vastustajan Enrique Parello Gonzálezin. Parello oli Lara Bonillan tavoin järkähtämätön, mutta edes menneestä ministeristä poiketen hän saattoi nyt luottaa Betancurin tukeen. Kesän loppuun mennessä Yhdysvallat oli pyytänyt yli 60 kolumbialaisen syytetyn luovuttamista huumekauppatapauksissa. Ja lopulta elokuun 14. päivänä Bogotan korkeimman oikeuden tuomari Manuel Castro Gil nosti alustavan syytteen 10 Lara Bonillan murhasta epäiltyä vastaan. Ja niin sanottujen tilaajien joukossa olivat Jorge Ochoa ja Gonzalo Rodríguez Gacha. Lehder edusti viranomaisille erityistä arvoa. Toisin kuin Panamassa piileskelevät Escobar, Ochoa ja Rodríguez Gacha, Lehder oli palannut Kolumbiaan ja nautiskeli sissien kanssa metsissä, tullen päävastuulliseksi laboratorioista ja tavaroiden keskeytymättömästä tuotannosta. Hän oli ainoa, jonka luovutusmääräyksen Betancur allekirjoitti Yhdysvaltoihin, eikä Lehderillä ollut enää valitusoikeutta. Jos Carlos olisi pidätetty, hänet olisi voitu rauhallisesti laittaa lentokoneeseen ja lähettää Yhdysvaltoihin ilman byrokratiaa. Helmikuussa 1980 isi Lehder antoi haastattelun Espanjan televisiolle yhdessä viidakon piilopaikoistaan. Parrakkaana, takkuisena, pukeutuneena pilkkuhousuihin ja mustaan liiviin hän kertoi toimittajille aikovansa perustaa 5000 miehen armeijan kansallisen itsenäisyyden puolustamiseksi, että rikollisten luovutusongelmasta Yhdysvaltoihin oli tullut kansallinen vapautusongelma, ja että Lara Bonillan oli tappanut kansa itse ennen kuin ministeri imperialistien avulla onnistui lähettämään monia kolumbialaisia oikeuteen Yhdysvaltoihin. Lehder piti itseään kaikkien imperialismin vastustajien symbolina ja väitti, että tässä taistelussa tarkoitus pyhittää keinot. Samaan aikaan vuoden 1984 lopussa Medellinin kartelli oli osittain palauttanut entisen valtansa ja vaikutusvaltansa. Kaikki oli todella rauhoittunut ja he olivat voineet palata kotimaahansa. Pablo Escobar ja Gonzalo Rodríguez Gacha keskittyivät rauhallisesti tuottaja- ja jakeluverkoston palauttamiseen. Lehder oli viidakossa, ja mitä Jorge Ochoaan tuli, hänestä ei ollut kuulunut mitään toukokuusta lähtien. Hänen veljensä hoitivat verkostoja Kolumbiassa, mutta Jorge näytti kadonneen äärimmäisen sekavan ja monimutkaisen tapauksen jälkeen salakuljettaja ilmiantaja Boris Sealin kanssa, jonka todistukset ja valokuvat olivat riisuneet Jorgelta esimerkillisen Antioquian hevoskasvattajan imagon. Eikä siinä kaikki. Seal oli löytänyt todisteita kartellien yhteyksistä Nicaraguan Contraihin, jotka puolestaan olivat presidentti Reaganin pahimpia vihollisia. Ja tämä alkoi liikehtiä heti, jos jossain kuului laukaus. Vuonna 1986, noin heinäkuussa tai elokuun alussa, Ochoa muutti Espanjaan, jonka kanssa hänellä oli pitkään ollut yhteyksiä hevoskasvatusliiketoimintansa ja kartellin asioiden kautta. Hän saapui Madridiin nimellä Moisés Morena Miranda, hieman muuttuneella ulkonäöllä. Ochoa matkusti maata vaimonsa kanssa ja teki yksin omaan kunnioitettavan vaikutelman. Mutta kolumbialaiset olivat aina epäonnistuneita ulkomailla, ja erityisesti Jorge. Pian hänen saapumisensa jälkeen Ochoan vaimo alkoi tallettaa huomattavia summia dollareita paikallisiin pankkeihin.
Yhdessä Madridin ylellisimmistä kaupunginosista he ostivat 750 neliömetrin tilan, jossa oli uima-allas, tenniskenttiä, varasto ja disko. Autotallissa oli 4 Mersua. Ochoa ilmoitti poikansa amerikkalaiseen kouluun kaksikieliseen opetukseen. Elokuun lopussa Espanjan huumekaupan ehkäisyyn ja poistamiseen erikoistuneen syyttäjän viraston tietoon tuli salaisten kanavien kautta tietoa, että Morena Miranda ei ollut se, kuka hän väitti olevansa. Tutkinta aloitettiin ja pian selvisi, että Morena Miranda oli salakuljettaja, joka halusi asettua Espanjaan. Syyskuun 25. poliisi selvitti hänen oikean nimensä ja sieppasi 5 puhelua. Ochoa soitti Kolumbiaan, Lontooseen, Panamaan ja Belgiaan. Poliisi ilmoitti asiasta DEAn Madridin edustajalle, ja tämä sähkötti Washingtoniin. Oikeusministeriö valmisteli Ochoan luovutuspyynnön Nicaraguan tapauksen vuoksi. Pyyntö lähetettiin Yhdysvaltain Madridin suurlähetystöön, ja lokakuun 17. päivänä suurlähettiläs luovutti asiakirjojen kopion Espanjan ulkoministeriöön. Yhdysvallat vaati Ochoan pidätystä. Espanjan poliisi oli seurannut häntä useita kuukausia. Hänen toimintansa laajuus oli pelottavan suuri. Marraskuussa kävi ilmi, että Ochoa aikoi ostaa yli 4000 hehtaaria maata Etelä-Espanjasta. Poliisi pelkäsi, että hän käyttäisi tätä tilaa Espanjan muuttamiseksi kansainväliseksi kokaiinin jakelukeskukseksi. Marraskuun 15. päivänä vuonna 1984 Espanjan poliisi pidätti Ochoan vaimonsa kanssa ja jäädytti kaikki heidän pankkitilinsä. DEAn agentit varmistivat, että Ochoan poika haettiin amerikkalaisesta koulusta. Reaganin hallinnolle Jorge Ochoan pidätys osoittautui taivaan lahjaksi. Oli kulunut alle 4 kuukautta siitä, kun Yhdysvaltain hallitus oli nimennyt Ochoan ja muut Medellinin kartellin jäsenet Nicaraguan marksilaisen hallituksen liittolaisiksi. Nyt tarjoutui erinomainen tilaisuus tuoda Ochoa Yhdysvaltoihin oikeudenkäyntiä varten. Espanjalaiset olivat valmiita yhteistyöhön. Vaikka he eivät olleet koskaan käsitelleet kansainvälistä huumekauppaa, he olivat kyllästyneet kaikenlaiseen terrorismiin ja ideologiseen ekstremismiin, ja Ochoan yhteyksillä Nicaraguan marksilaisen hallituksen kanssa oli heidän silmissään selvä poliittinen sävy. Yhdysvallat valisti espanjalaisia myös Ochoan yhteydestä Tranquilandiaan, jota vartioivat myös kommunistit M19-sissit. Kaikki tämä kokaiini, terrorismi, marksismi yhdistyi espanjalaisille vapaan maailman kolminkertaiseksi painajaiseksi. Espanjassa ilmoitettiin, että Ochoa oli pidätetty erityisten terrorismin vastaisten lakien mukaisesti, ja tämä edellytti esitettyjen syytösten uudelleenarviointia. Pian Ochoan pidätyksen ja vangitsemisen jälkeen Madridin vankilaan Yhdysvallat pyysi virallisesti hänen luovuttamistaan Nicaraguan tapauksen syytteisiin liittyen. Myöhemmin Kolumbia pyysi Ochoan luovuttamista syytteestä asiakirjan väärentämisestä, nimittäin 182 espanjalaisen härän tuontiluvasta Cartagenaan vuonna 1980. Toisin sanoen Ochoa syytettiin jälleen salakuljetuksesta. Alun perin Yhdysvalloilla oli paremmat mahdollisuudet saada Ochoa. Huumekauppa oli vakavampi rikos kuin härkien salakuljetus, ja Yhdysvaltojen luovutuspyynnöt esitettiin ennen Kolumbian pyyntöjä. Espanjan hallitus yritti kumota näitä etuja tai kiertää vastustajan jollain muulla tavalla. Ei kulunut edes puolta vuotta, kun Kolumbia pyysi jälleen Ochoan luovuttamista. Tällä kertaa pyyntö tuli Medellinistä. Hänen maanmiehensä halusivat asettaa hänet syytteeseen samasta Nicaraguan operaatiosta, sillä perusteella, että Ochoa vastaan oli jo aloitettu rikosprosessi Miamissa. Ja todellisuudessa tapahtui seuraavaa. Jorge Ochoan läheinen ystävä löysi Miamista pääsyn oikeuden pöytäkirjoihin, otti valokopiot Nicaraguan syytteestä ja lähetti ne Medellinin piirioikeuteen. Seurauksena oli, että toisella vaakakupilla oli amerikkalainen pyyntö ja toisella 2 kolumbialaista pyyntöä. Ochoa syytti hänen kotimaansa ja toinen syyte vastasi täysin Miamin syytettä. Lisäksi syyttäjät tekivät vakavan virheen sekoittamalla terrorismin, kommunismin ja huumeet, ja puolustus ei jättänyt tilaisuutta käyttämättä hyväkseen. Monet espanjalaiset pitivät espanjalaista poliisia ja vielä enemmän Reaganin DEAta innokkaina antikommunisteina, jotka olisivat syyttäneet sandinisteja mistä tahansa, jopa huumerikoksista, vain mustamaalatakseen heitä. Ja Ochoan asianajajat ymmärsivät nopeasti, että valamiehistön poliittiset sympatioita voitiin hyödyntää.
He tuomitsivat Reaganin likaisen sodan Nicaraguan vastaan käynnistämisestä ja esittivät asiakkaansa epärehellisen poliittisen pelin pelinappulana. Kuitenkin myös syyttäjät käyttivät erilaisia pieniä temppuja. Kerran uutinen levisi nopeasti koko maahan, että Ochoan ystävät olivat yrittäneet rohkeaa sieppausyritystä vankilasta vetämällä hänet helikopterin kyytiin. Vielä muutamaa päivää myöhemmin jotkut poliisilähteet kertoivat espanjalaiselle uutistoimistolle, että Ochoa oli yrittänyt lahjoa tutkintaa suorittaneita poliiseja. Tässä tarinassa Ochoa esitettiin maailman kokaiiniliiketoiminnan varakuninkaana, Escobarin toiseksi suurimpana miehenä, mikä vakuuttaa meidät jälleen kerran siitä, kuka todella oli Medellinin kartellin johtaja. Sitä ei tiedetä varmuudella. Ochoan tapausta käsiteltiin Espanjan kansallisen tuomioistuimen rikosasioiden jaostossa. Tuomioistuin tutki esitettyä aineistoa lähes 9 kuukautta. Ochoa tunnusti syyllisyytensä laittomaan härkien tuontiin Kolumbiaan, mutta kielsi jyrkästi osallistumisensa huumekauppaan ja ilmoitti, ettei hän huumekauppasyytteistä istuisi syytettyjen penkillä sen enempää Kolumbiassa kuin Yhdysvalloissakaan. Puolustajat korostivat itsepintaisesti syytteiden poliittista alakatsausta ja pyrkivät kaikin tavoin mustamaalaamaan Yhdysvaltain asiaa. He väittivät, että syyte oli naurettava, koska se perustui Barry Sealin, rikollisen ja paatuneen valehtelijan, todistuksiin. Periaatteessa Seal oli syyttäjän pääasiallinen ja ainoa todistaja. Puolustuksen oli kuitenkin myönnettävä 2 muun Barry Sealiin liittyvän DEA-agentin todistukset. Nämä vain kertoivat Sealin todistukset, mutta Espanjan lakien mukaan toisen käden todistuksilla on oikeudellista arvoa. Näin ollen syyttäjällä oli nyt käytettävissään ei 1, vaan 3 todistusta. Ochoan luovutustapauksen käsittely Espanjan kansallisessa tuomioistuimessa oli määrätty syyskuun 17. päiväksi vuonna 1985. Kuulemisen aikana espanjalaiset kohtelivat Ochoaa kuin pidätettyä baskiseparatistia. Häntä pidettiin erityisen vaarallisena rikollisena, jolla oli erityisen vaarallisia ystäviä, ja tähän oli luultavasti hyvät syyt. Oikeussalissa yleisö oli erotettu tuomareista, puolustajista ja syyttäjästä metrin korkuisella puupaneelilla ja luodin kestävällä lasiseinällä lattiasta kattoon. Tämä yleensä esti poliittisia aktivisteja ampumasta tai heittämästä granaatteja kuulemisten aikana. 3 tuomaria tarkkaili salia ylhäältä puukrokkeelta. Syytetty istui heidän edessään matalalla penkillä selkälasiin, joka erotti yleisön oikeudenkäynnin osallistujista. Salissa oli paljon kolumbialaisia, mukaan lukien Ochoan perheen jäseniä. Aluksi oli melua ja ilmassa leijui epämääräinen tyytymättömyys, mutta heti tuomareiden astuessa sisään yleisö hiljeni välittömästi. Ochoa pukeutuneena tummaan pukuun istui rauhallisesti 2 poliisin välissä, joilla oli lakit päässään. Hän oli laihtunut paljon ja näytti hyvältä. Hyvin hoidettu, siististi leikatut hiukset, nuori ja menestynyt kolumbialainen liikemies, hevoskasvattaja. Tapauksen käsittely kesti noin 3 tuntia. Istunnon päätyttyä tuomarit neuvottelivat koko viikon ja syyskuun 24. päivänä he antoivat tuomion. Yhdysvaltojen pyyntö hylättiin yksimielisesti sen poliittisen alakatsauksen vuoksi. Ochoan oli matkustettava Kolumbiaan ja joutua oikeuteen härkien tuonnista. Ochoan asianajajat voittivat vastustaen Barry Sealia vastaan suunnatulla anti-imperialistisella retoriikalla ja osoittamalla halua luovuttaa asiakkaansa Kolumbiaan. Mutta syyttäjät valittivat, ja uskomattomasti tammikuun 21. päivänä vuonna 1986 oikeus tarkisti päätöksensä ja suostui luovuttamaan Ochoan Yhdysvaltoihin. Tällä kertaa Yhdysvaltojen ja Nicaraguan kireät suhteet eivät olleet syy kieltäytyä rikollisen luovutuksesta. Ochoa syytettiin huumekaupasta, eikä se ole poliittinen rikos. Puolustus valitti välittömästi oikeuden päätöksestä, ja jo Cartagenassa, jonne Jorge Ochoa oli palannut, hänet tuomittiin 20 kuukauden vankeusrangaistukseen, vapautettiin takuita vastaan vuonna 1987. Hän pääsisi Forbesin maailman 20 rikkaimman ihmisen joukkoon $3 miljardin rehellisesti ansaituilla rotuhevosilla ja taisteluhärillä. Takuusumma oli vain $11,500. Medellinin kartellin yhdistyminen käynnisti poliittisen terrorin aallon, joka kohdistui Kolumbian valtioon. Huumeparonit perustivat Los Extraditables-ryhmän, joka uhkasi kaikkia poliitikkoja, jotka eivät halunneet luovutuksen lakkauttamista.
Miinoitetut autot, tuomarien, poliisien murhat, satunnaiset uhrit kaduilla pyyhkivät yli Kolumbian. Erityisen julma kaikista epäinhimillisistä teoista oli M19-militanttien oikeuspalatsin miehitys, samojen, jotka olivat aiemmin siepanneet Ochoan ja sitten valvoivat kokainilaboratorioita Carlos Lehderin johdolla. Kartelli antoi heille $2 miljoonaa hyökkäystä varten. Lehder itse kuitenkin muistelmissaan kiisti jyrkästi Pablo Escobarin ja luonnollisesti Medellinin kartellin osallisuuden. Hänen versionsa mukaan Pablo Escobar tai minä emme koskaan tienneet etukäteen MA19 suunnitelmista hyökätä oikeuspalatsiin. Lisäksi mielestäni tällainen sissioperaatio kohteen hyökkäämiseksi ja miehittämiseksi ei vaadi suuria rahallisia menoja, koska aseistetut sissit eivät saa palkkaa eivätkä ole palkkasotureita sopimuksen perusteella. Medellinin kaduilla alkoi sota kaikki kaikkia vastaan, ja kun myös poliisi liittyi siihen, alkoi todellinen verilöyly. Tarkemmin siitä, miksi ja miten poliisista tuli huumekauppiaiden kohde, katsokaa videostamme Pablo Escobarista. Väkivalta noina vuosina tuli osaksi Medellinin asukkaiden arkea. Vuonna 1985 täällä rekisteröitiin 1698 murhaa, korkein asukaskohtainen luku valtiossa, jossa samana vuonna tapahtui yhteensä 11 000 murhan, mikä oli myös paljon enemmän kuin missään muussa sisällissodasta kärsimättömässä maassa. Mutta vuosi 1986 ylitti kaikki surulliset ennätykset. 3500 murhaa, 10 murhaa päivässä. Pääasiallinen kuolinsyy 15 ja 40 vuoden ikäisillä miehillä oli murha. Kaupungissa 6 ensimmäisen kuukauden aikana rekisteröidyistä 1455 tapauksen 80% tehtiin ampuma-aseilla. Vuonna 1980 se itsemän, Carlos Lehder, vihdoin saatiin kiinni viidakosta. Epätoivoissaan hän jopa kirjoitti kirjeen George Bushille pyytäen sopimusta. Hänen tapauksensa kuulemiset kestivät 7 kuukautta, ja niihin osallistui suurella ilolla George Jung, jolle tarjoutui tilaisuus kostaa entiselle ystävälleen, joka oli huijannut häntä jonkin aikaa heidän yhteistyönsä alun jälkeen. Kuten Jung itse väittää, hän todisti Carlosia vastaan Escobarin luvalla. Oletettavasti Escobar itse soitti hänelle vankilaan tietäen, että Lehder oli valmis purtamaan kaikki. George kertoi ja kertoi, paljastaen uusia ja uusia yksityiskohtia Medellinin kartellin perustamisesta. Hän kutsui sitä elämänsä merkittävimmäksi tapahtumaksi, kun kaikki kuluneet vuodet paljastettiin yksityiskohtaisesti huviksi. Lopulta Carlos Lehder julistettiin syylliseksi kaikkiin kokainin salakuljetussyytteisiin. Tässä on, mitä hän itse sanoo siitä. Tietysti olin 100% syyllinen kaikkiin monien tonnien kokainin salakuljetussyytteisiin. Olin salakuljettaja, olin kansainvälinen kauppias, joka tunkeutui Yhdysvaltain meri- ja jopa ilmatilaan kuljettaen eteläamerikkalaista kokaiinia. Se oli vaarallinen ammattini, ja Medellinin kartellin jäsenenä minun tehtäväni ja velvollisuuteni oli kolumbialaisen huumekauppiaan rooli, jota huumevalvontavirasto on vuosien ajan ajanut takaa. Carlos Lehder tuomittiin 135 vuoden vankeusrangaistukseen. Vuoden eristyksen jälkeen hänen näkönsä heikkeni dramaattisesti. Mutta sitten, kuten Georgellekin, hänelle tarjoutui tilaisuus. Yhdysvallat hyökkäsi Panamaan ja vangitsi petollisen Noriegan. Lehder todisti häntä vastaan myös tässä, oletettavasti Pablo Escobarin suostumuksella. Tämän version mukaan Carlos kirjoitti hänelle kirjeen pyytäen todistaa Medellinin kartellia ja sen yhteyksiä Noriegaan vastaan, saaden myönteisen vastauksen ja lupauksen, ettei kukaan hänen perheestään kärsisi vahinkoa. Escobar piti lupauksensa, ja Lehder sai toivoa. Sopimuksen vuoksi hänen rangaistustaan lyhennettiin 55 vuoteen, joista hän palveli 33 alusta loppuun, työskennellen suurimman osan ajasta vankilan ruokalassa. Kesällä 2020 hänet vapautettiin ja karkotettiin toiselle kotimaahansa, Saksaan, missä hän asuu edelleen. Tänä vuonna hän julkaisi elämästään kirjan nimeltä Medellinin kartellin elämä ja kuolema. Hotelli La Posada Alemana muuttui 19 vuoden jälkeen valtavaksi avoimeksi bordelliksi, johon John Lennonin ystävät kokoontuivat. Tällä hetkellä La Posada Alemanan alue on muutettu perheiden virkistyspuistoksi ja kuuluisa patsas on kadonnut tuntemattomaan suuntaan. Ja nyt palataan 1980-luvulle. Lehderin pidätys ei vaikuttanut hänen kollegojensa toimintaan lainkaan.
paitsi että Jorge Ochoa espanjalaisten seikkailujensa jälkeen vetäytyi tilapäisesti varjoon jättäen ohjakset veljilleen. Hän onnistui pääsemään vapaaksi oikeudesta takuita vastaan, ja siitä hetkestä lähtien hän ei enää ikään kuin osallistunut kartelliin. Pohjimmiltaan jäljelle jäi kaksi armottominta jäsentä, Escobar ja Rodriguez Gacha. El Mexicano vakiinnutti asemansa Medellinin kartellin sotaministerinä, tullen Escobarin pääliittolaiseksi ja tukijaksi sodassa valtiota vastaan. Vuonna 1989 hänellä oli 1000 aseistetun miehen ryhmä, jonka ytimessä oli 70 valikoidun palkkamurhaajan eliittiyksikkö, joka oli osallisena lukuisissa verisissä tapahtumissa, mukaan lukien Luis Carlos Galanin, periaatteellisen presidenttiehdokkaan, murha, jota Gacha piti henkilökohtaisena vihollisenaan. Väkivallan kärjistyminen huipentui lentokoneen räjähdykseen vuonna 1989. Escobar ja Gacha olettivat, että koneessa olisi ollut tärkeä poliitikko, mutta tämä muutti mielensä viime hetkellä ja säilytti henkensä. Räjähdyksen uhreiksi joutui 110 vietonta ihmistä, ja tämä hirvittävä tapaus merkitsi Escobarin ja Gachan metsästyksen alkua. Vuoden 1989 lopussa Rodriguez Gacha jäljitettiin ilmiantaja Naviganten kautta. Gachan lähin henkilö petti isäntänsä. Hän ilmoitti, että Gacha, hänen poikansa Freddy Gonzalo ja muutama henkivartija olivat Cartagenassa. Kun DEA:n poliisi sai tietää tästä, se lähetti 30 miehen eliittijoukon ilmavoimien komennolla Barrankillaan. Annettiin käsky pitää 2 poliisihelikopteria valmiina lentoon Santa Martan lentokentältä. Näin alkoi sotilasoperaatio merkityksellisellä nimellä Apokalypsi. Torstai-iltana Gacha, joka oli ymmärtänyt olevansa löydetty, nousi poikansa ja 5 henkivartijan kanssa moottoriveneeseen ja matkusti El Toron maatilalle, joka sijaitsi Coveñasin ja Tolun välissä. Sen jälkeen viranomaiset menettivät hänet näkyvistä. Mutta ilmiantajan ansiosta alueella aloitettiin ilmatutkimus veneen löytämiseksi. Se löydettiin aamunkoitteessa, mutta kyydissä oli vain yksi mies, joka myönsi jättäneensä Gachan Tolun maatilalle. Minne militantit menevät pelastamaan isäntänsä? Saapuessaan he näkevät vain pysäköidyn avolava-auton ja lentävät toiseen suuntaan. Samalla avolava-auto lähtee liikkeelle, alkaa tulitaistelu. Pakenevat hajaantuivat ja Gacha, ylittäessään piikkilanka-aidan, melkein repi päänahkansa irti. Mutta sitten hän näki poikansa kuolevan ja samalla hän haavoittui jalkaan. Seuraava luoti osui hänen päähänsä. Isku oli niin voimakas, että hänet oli tunnistettava sormenjäljistä. On olemassa versio, jonka mukaan Gacha, nähdessään poikansa kuoleman, teki itsemurhan painamalla granaatin kasvoihinsa, mutta tämä ei ole muuta kuin legenda. Jos hän olisi tehnyt niin, granaatti olisi repinyt häneltä myös käden irti. Gachan hautajaisiin osallistui useita tuhansia ihmisiä hänen kotikunnastaan Pachosta, mutta kansan rakkaus ei estänyt kiitollisia kyläläisiä ryöstämästä hänen Casa Gachan tilaansa, josta he veivät ehdottomasti kaiken ja jopa räjäyttivät uima-altaat etsiessään piilotettuja aarteita. Ja jo nykyaikana Kiina on ostanut tämän yhä vankan rakennuksen avatakseen yhden latinalaisen Amerikan suurimmista suurlähetystöistä. Erässä toisessa El Mexicanon ryöstetyssä tilassa Cuernavacassa sijaitsee nykyään koirien turvakoti, ja turvakodin johtaja kertoo, kuinka Gachan kaatumisen jälkeen ihmisryhmät kaivoivat ympäristöä etsiessään haudattuja miljoonia, mutta kukaan ei löytänyt mitään. Gachan kuoleman jälkeen kaikkien erikoispalvelujen pääasialliseksi ja tosiasiallisesti ainoaksi kohteeksi tuli Escobar, ja hänen kuolemansa jälkeen vuonna 1993 Medellinin kartelli katosi olemattomiin jättäen jälkeensä voimakkaita huumeiden jakeluverkostoja ja verimeren jääden ikuisesti historiaan laajamittaisen kokaiinin salakuljetuksen perustajina. Jäljelle jää kertoa, mitä tapahtui Ochoan klaanille, joka ikään kuin oli aina pysynyt varjoissa. Fabio Ochoa seniorista, klaanin patriarkasta, olen jo puhunut alussa. Olipa hän sitten epäonninen isä tai kartellin varjohallitsija, hän eli pitkän ja rauhallisen elämän, häntä ei koskaan viety oikeuteen, ja hän kuoli vuonna 2002 88 vuoden iässä. Syyskuussa 1990 Kolumbian uusi presidentti Cesar Gaviria Trujillo ehdotti ahtaalle joutuneille huumekartellien johtajille antautumista paikalliselle poliisille luvaten, ettei heitä luovutettaisi Yhdysvaltoihin.
Vuonna 1991 kaikki 3 Ochoan veljestä antautuivat, ja suoritettuaan suhteellisen lyhyitä rangaistuksia heidät vapautettiin. Juan David ja Jorge Luis asettuivat Medellinin, ja eivät enää koskaan sotkeutuneet tullen kunnioitetuiksi liikemiehiksi kuten heidän isänsä. Juan David kuoli vuonna 2013 äkilliseen sydänkohtaukseen. Jorge Luis puolestaan on edelleen elossa vuonna 2024 huolimatta hitaasta oikeudenkäynnistä, joka perustuu kartellin militantti Papain todistuksiin, jotka annettiin hänen ollessaan jo vankilassa. Mutta nuorempi veli Fabio, vankilasta vapauduttuaan, ei menettänyt toivoa tulla huumeparoniksi ja alkoi tehdä yhteistyötä El Chapon ja Sinaloan kartellin kanssa konsulttina. Laaksossa hän jakoi reittejä ja työtapoja, ottaen aktiivisesti osaa meksikolaisten elämään. Kuitenkin, kuten jo tapahtui Guadalajara-kartellista kertovassa videossa kuvatussa tilanteessa kuubalaisen Alberto Falconin kanssa, meksikolaiset heittävät aina ne, jotka eivät ole meksikolaisia, olipa kyseessä kuinka kuuluisa huumekauppias tahansa. Vuonna 2001 Millennium-operaation aikana Miamissa Fabio vangittiin yhdessä 41 meksikolaisen kanssa, joista jokainen todisti häntä vastaan lieventääkseen omaa rangaistustaan. Nuori Ochoa sai 30 vuoden vankeustuomion, jota hän suorittaa edelleen. Vankilassa hän on löytänyt lukemattomia kykyjä, esimerkiksi hän omistautuu meriaaltoenergian kehittämiseen ja on myös kirjoittanut 250 sivun pituisen populaaritieteellisen kirjan, jota kukaan ei kuitenkaan vielä halua julkaista. Fabio Ochoan arvioitu vapautumispäivä on syyskuun 14. päivä 2024, jos hänen uusi ehdonalaispyyntönsä hyväksytään tänä kesänä. Medellinin kartellin tuhoutumisen jälkeen sen paikan Kolumbiassa otti Calin kartelli.